Otetaan Pertti löysät pois. Otetaan Pertti löysät pois. Otetaan Pertti löysät pois. Ensimmäinen on satkun kysymys. Ensimmäinen on kysymys. Se tulee tässä. Otetaan Pertti löysät pois. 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 Ensimmäinen on satkun kysymys. Ensimmäinen on kysymys. Se tulee tässä. Otetaan Pertti löysät pois. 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 Ensimmäinen on satkun kysymys. Ensimmäinen on kysymys. Se tulee tässä. Otetaan Pertti löysät pois. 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 Ensimmäinen on satkun kysymys. Ensimmäinen on kysymys. Se tulee tässä. Otetaan Pertti löysät pois. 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 Ensimmäinen on satkun kysymys. Ensimmäinen on kysymys. Se tulee tässä. Otetaan Pertti löysät pois. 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 Ensimmäinen on satkun kysymys. Ensimmäinen on kysymys. Se tulee tässä. Otetaan Pertti löysät pois. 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 Ensimmäinen on satkun kysymys. Ensimmäinen on kysymys. Se tulee tässä. Otetaan Pertti löysät pois. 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 Ensimmäinen on satkun kysymys. Ensimmäinen on kysymys. Se tulee tässä. Otetaan Pertti löysät pois. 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 Ensimmäinen on satkun kysymys. Ensimmäinen on kysymys. Se tulee tässä. Otetaan Pertti löysät pois. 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 Ensimmäinen on satkun kysymys. Ensimmäinen on kysymys. Se tulee tässä. Otetaan Pertti löysät pois. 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 Ensimmäinen on satkun kysymys. Ensimmäinen on kysymys. Se tulee tässä. Otetaan Pertti löysät pois. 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 Ensimmäinen on satkun kysymys. Ensimmäinen on kysymys. Se tulee tässä. Otetaan Pertti löysät pois. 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 Ensimmäinen on satkun kysymys. Ensimmäinen on kysymys. Se tulee tässä. Otetaan Pertti löysät pois. Otetaan Pertti löysät